Kirjailija Leena Lehtolainen, tervetuloa. Kiitos. Olet paitsi erittäin suosittu, myös erittäin tuottoisa kirjailija. Taitaa tulla kirja vuodessa tahtiin, niin miten pidät huolta siitä, että et jämähdä siihen niin kuin tietokoneen ääreen niin kuin pitkiksi pätkiksi, liian pitkiksi pätkiksi? No mulla on tietyt päivärutiinit. Mä elän hirveän tylsää ja tasaista elämää noin periaatteessa arjessa, että herään suurin piirtein niin kuin tiettyyn aikaan ilman kelloa ja teen tietyt ajat päivästä töitä ja sitten ulkoilen. Ja yleensä pistän pääni kiinni sillä tavalla, että menen työpäivän lopuksi joogamatolle meidän alakertaan. Meidän kirjasto on sellaiselle pyöreälle punaiselle matolle, että mä oon sanonut, että mä joogaan mielen kiinni ja kropan auki sen työpäivän jälkeen. Että se on myös sellainen niin kuin merkki sille mielelle, että okei, nyt työpäivä loppuu, että hyvin harvoin sen jälkeen mä sitten enää aukaisen konetta oikeastaan, en koskaan, että sitten jos tulee jotain ajatuksia, niin laitan ne joko sanelimelle tai kirjoitan muistilapuille. Niin tällä hetkellähän moni tekee etätöitä, joka on vähän niin kuin vastaa tuota kirjailijan elämää, mutta aika moni ei osaakaan panna sitä konetta kiinni, vaan on valittanut siitä, että ne työpäivät venyy ja venyy. Niin minkälaisen neuvon antaisit heille? No kyllä siinä joku roti täytyy olla, että mä oon tehnyt töitä koko tämän aikuisien kirjailijaurani aikana, on tehnyt töitä kotona. Ja ensin siihen vaikutti tietysti työrytmiin lasten, silloisten pienten lasten ja sitten vähän isompien lasten rytmit ja rutiinit ja kuskaamiset ja muut. Et nyt olen huomannut, että kun kotona on välillä toinenkin etätyöläinen, niin hänelle joutuu välillä sanomaan, että hei kuule, että nyt on illallisaika, että tämän jälkeen et mene enää töihin. Mä siis koittakaa kuitenkin erottaa se työ ja vapaa-aika toisistanne. Ja koneella, millään sähköisellä laitteella, elektronisella laitteella ei tarvitse olla koko ajan. Et jos tietokone on pääsääntöisesti työväline, niin sitten se kiinni, kun työpäivä on ohi. Näin mä sanoisin. Eli se ei todellakaan ratkaise sun mielestä, että se aika, joka on vietetty siinä olevinaan töitä tehden tai oikeastikin töitä tehden, että se ei lopputuloksen kannalta välttämättä ole se ratkaiseva tekijä. No parempi semmoinen niin kuin 6 tunnin nettotyöpäivä, intensiivinen ja keskittynyt ilman jatkuvaa uutisten tarkkailua tai sähköpostin lukemista tai muihin sosiaaliseen mediaan vastaamista, niin se on musta paljon parempi kuin se, että ihminen haahuilee tietokoneen ääressä 10 tuntia ja sitten se nettotyöaika on ehkä 2 tai 3, kun koko ajan huomio keskittyy johonkin muuhun. Mun on helppo sanoa, koska mä pystyn sulkemaan kaikki ne laitteet, joita mä en halua seurata. Silloin kun mä kirjoitan, mulla on ehkä puhelin äänettömällä tai toisessa huoneessa, ei tule mitään sähköpostin viestinmerkkejä. Mä en ole missään sosiaalisessa mediassa, joten se ei häiritse mua. Et mä ymmärrän kyllä, että kaikilla ei ole tätä samaa mahdollisuutta. Mutta sä varmistat itsellesi sen keskittymis- ja työrauhan tuolla lailla. Joo. No silloin kun mä aloitin todellakin aikuisella kirjoittaa, mulla oli 1,5-vuotias lapsi ja sitten tuli toinen lapsi ja mä opin siihen, että kun sitä keskittyvää työaikaa oli niin rajallisesti, että silloin täytyy sitten keskittyä. Ja huomasin sen, että okei, siihen päivään sitten mahtuu sitä lastenhoitoa, ruoanlaittoa, lenkillä käymistä, milloin mitäkin, kun jotenkin yrittää aika itsekkäästikin tehdä just vaan sitä, mitä olisi tarkoitus tehdä juuri nyt. Ja varmasti jää aikaa sitten myös siihen niin kun sosiaaliseen mediaan ja uutisiin ja muihinkin sitten sen varsinaisen työn jälkeen. Niin, kyllähän elämä on täynnä valintoja, että kaikkea ei voi saada, vaan pitää sitten miettiä sitä, että niin kuin, mitä omalta elämältään haluaa ja millaisia asioihin haluaa keskittyä. Ja kirjailijan työssä tietysti se itsekkyys ja semmoinen vetäytyvyys on myös sallittua. Niin. Että se on vähän niin kuin mitalin 2 puolta, että toisaalta meidän työ vaatii sitä, että sietää yksinäisyyttä ja sietää sitä, ettei voi olla koko ajan jonkun hälinän keskellä. Mutta toisaalta se on myös ihan ihanaa, että voi työnsä takia vetäytyä sinne muiden ihmisten ulottumattomiin. No työ vaatii yksinoloa, mutta onko sulla sitten myöskin vastapainona niin kuin tärkeä nähdä ihmisiä vai onko toi niin kuin tehnyt vähän niin kuin erakonsusta? No tämä on ehkä vähän paha juttu tämä korona, kun ei sillä tavalla tule nähtyä ihmisiä sillä tavalla kuin normaalisti, että ystävien kanssa mennään taitoluistelukisoihin, tehdään reissuja, mä menen jonnekin konsertteihin kavereiden kanssa. Nyt se on lähinnä ollut sitä, että käyn ystävien kanssa pitkillä kävelyillä tai päivävaelluksilla tai jotain tällaista, mutta kyllä minussa on myös ihan siis erakko on olemassa, että nyt just tätä nauhoitettaessa mieheni on parin viikon
tutkimusalusreissulla, niin mä ihan sujuvasti viihdyn kyllä siellä kahden kissani kanssa. Että en mä edes tunne, että mä kaipaisin kauheasti mitä seuraa. Mutta selkeästi aina välillä kuitenkin, kun on näitä kaverikävelyitä järjestynyt. Onhan se tietysti tärkeää myös nähdä toisia ihmisiä. Mm. Ja kyllä mä kaipaan semmoista. Mä kaipaan sitä, että pääsisi jonnekin tuonne punk-konsertteihin pogoomaan sen saman setin kanssa, joiden kanssa aina pogotaan. Niin. Ja just semmoista myös musiikin jakamista. Mä hirveästi kaipaan meidän kansalaisopiston joogaryhmää, joka kokoontuu kerran vuodessa, kerran viikossa. Ja sitä, vaikka me ei siellä kauheasti puhuta, mutta sitä tiettyä yhteisöllisyyttä, tällaisia juttuja. Eli nämä on niin kuin normaalimaailmassa sulle tällaisia palauttavia asioita. Kyllä, ja just jotkut ne taitoluistelureisut on ollut sellaisia, että kun mä viikoksi lähden sinne, niin en mä ole silloin enää sitä vaimo tai äiti tai kirjailija, mä oon niin kuin taitoluistelufani. Ja aikoinaan kirjoitin kyllä, kun taitoluistelulehti vielä ilmestyi, niin siihen myös oli vähän tämmöistä ammatillista näkemystä siitä, mutta ne oli semmoista pääntyhennystä, että muu maailma unohtuu aika täydellisesti. Eli se on vastapainoa tälle sun työlle tämä intohimoinen suhtautuminen taitoluisteluun. Niin ja moniin muihinkin asioihin. Tietynlainen semmoinen heittäytyminen milloin mihinkin. No mihin muuhun heittäydyt? No yksi tämmöinen suuri inspiraation lähde on kuvataide. Ja monesti siis moderni taide tai nykytaide. Mm. Koska mulla ei ole siihen mitään teoreettista koulutusta. Mä en siis periaatteessa niin sanotusti ymmärrä nykytaidetta. Niin just se antaa ihan hirveästi. Koska mä pystyn menemään siihen tietyllä tavalla niin kuin puhtaalta pöydältä. Ja jotkut teokset ei puhuttele ollenkaan, jostakin saa aivan fantastisia fiiliksiä jostain absurdeista videoista tai jostain installaatioista. Tällaisista se on yksi. Ja toinen on sitten niin kuin luonto kaikessa monimuotoisuudessa. Että jos nyt lähden pois Suomesta, niin ne on joko tämmöisiä taidekaupunkilomia tai sitten ne on vaelluslomia, luontolomia, että se on myös semmoinen pääntyhennyskeino. Niin sä oot puhunut lumoutumisesta. Joo, mä jotenkin koen, että niin kauan kuin mä pystyn vielä lumoutumaan asioista, olipa se sitten mikä tahansa, vaikka kevään ensimmäinen leskelehti tai poikkeuksellisen hyvältä tuoksua risotto, niin kauan tavallaan se mun Leenan ydin on olemassa. Ja Leena on elossa silloin. Niin. No, olet tehnyt koko ikäsi, oikeastaan teini-ikäisestä saakka ollut kirjailija. Niin 45 vuotta tulee esikoisen ilmestymistä nyt tämän vuoden toukokuussa. Ja toivottavasti se vielä jatkuu pitkään, mutta miten sä oot pitänyt yllä sitä niin kuin intoa kirjoittaa, koska siis lähes kaikki työt jossain kohtaa puuduttaa, oli ne sitten miten kutsumusammatteja tahansa. No, mulle paras kirjoittamisen korkeakoulu on ollut lukeminen. Mä oon intohimoinen lukija edelleen. Mä luen paljon. Koko ajan pitää olla vähintään yksi kirja kesken. Saattaa olla, että on useitakin kerralla, että on joku tietokirja ja sitten on romaania tällaista. Että mutta en mä oikein, ei mulla ole sellaista mitään patenttiratkaisua, koska se on mulle kuitenkin niin hirveän luontevaa, että en mä ole kokenut sitä niin kuin mitenkään pakottavaksi tai puuduttavaksi. Sitä kirjoittamista, että välillä jotkut ohjeistoiminnat saattaa ehkä ahdistaa, mutta ei se itse kirjoittaminen, se luova prosessi, niin se on vielä toistaiseksi ainakin pysynyt semmoisena ihanana ja tuoreena. Ja helpottaako siinä se, että sä valitset aina sen uuden maailman tavallaan, mihin sä uppoudut ja siinä on semmoista niin kuin uuden oppimisen fiilistä, vaikka se peruskirjoittaminen on sitä samaa? Niin voi olla, että jos mä olisin nyt niin kuin viimeiset 28 vuotta, kun tämä aikuisiän kirjailijaura alkoi, niin kirjoittanut pelkästään Maria Kalliosta, niin voi olla, että siihen olisi tullut jonkinlainen semmoinen hyytymys ja puutumus ja kyllästys, vaikka toki aina ne niin kuin perushenkilöiden ohella ne muut henkilöt vaihtuu. Mutta että olen tehnyt kaiken näköistä muutakin kuin rikoskirjoja, erilaisia tekstilajakokeiluja tulen kokeilemaan jatkossakin, niin kyllä se pitää sitten sen suhteen kieleen ja kirjoittamiseen tuoreempana toivottavasti. No onko sulla joku uusi aihepiiri tai maailma, mihin sä odotat, että pääset uppoutumaan? Onko se suuri salaisuus? On, mutta se on suuri salaisuus. Sitä odotellessa. Joo. No mutta kysytään vielä se, että ootko sä niin kuin, sä oot ilmeisesti aina huolehtinut hyvinvoinnistasi, syönyt
ihan järkeviä ruokia, jos oikein ymmärrän. Eikö? Okei, no missä on sun sudenkuopat sitten syömisen suhteen? Eikö, siis mulla siinä vaiheessa, kun nuorempi poika muutti kotoa, niin mulla oli pari vuotta jouduin hakemaan sitä rytmiä kyllä aika pahasti. Paljonkin, mutta joo, sudenkuopat, just juustoja, viiniä ja salmiakkia olisi keksitty, niin mun dietti olisi varmaan erittäin terveellinen, mutta niitähän voi käyttää kohtuudella. Niin, sitähän sanotaan, että jos 80% syö suht kohti järkevästi, niin kyllähän sinne mahtuu kaikkea muutakin. Mutta siis semmoinen, että kroppahan ei kestä sitä, jos mä en liikkuisi. Että kyllä mulla on yleensä tässä työpäivässä rytmi on se, että mä teen muutaman tunnin duunia, sitten mä lähden ulos. Ja se on vähän vuodenajasta riippuen. Nyt mä oon tietysti, nyt kun on ollut ihana talvi, mä oon hiihtänyt lähes päivittäin. Se on ollut aivan mahtavaa. Ja syksyllä, kesällä sienestän, marjastan. Juoksen, käyn sauvakävelyllä, riippuu tilanteesta tai ihan vaan pitkillä meditatiivisilla kävelyillä. Et se on se yksi semmoinen, missä myös pää avautuu, että sen olen oppinut myös, jos duuni ei suju, aivan, niin silloin ei kannata jäädä siihen koneen ääreen, vaan kannattaa lähteä pois. Kannattaa lähteä ulos. Silloin ne ongelmat ratkeaa. Alitajunta tekee töitä. Kyllä. Mutta joidenkin ihmisten, okei, tämä voi kannustaa ihmisiä niin kuin lähtemään kävelylle, mutta jos kokee, että se yleisesti ottaen on äärimmäisen tylsää, niin mitä sä heille sanoisit? Siis, no mä asun metsän keskellä, että se on tietysti, kun joka päivähän on erilainen, aina havaitsee uusia asioita. Lumi heijastaa valoa eri tavalla tai puiden oksissa onkin yhtenä päivänä lehtiä tai siellä kävelyretkellä saattaa tulla vastaan, milloin kettu tai milloin kauris tai milloin merikotka meillä. Niin, teillä, niin. Mutta siis havainnoikaa ympäristöä. Aivan. Havainnoikaa näitä ihmisiä, jotka tulee vastaan. Niitä ei meillä hirveästi näy, mutta kaupungissahan mä jään katselemaan ihmisiä ja kuuntelemaan niiden juttuja, salakuuntelemaan. Niin, että tavallaan siinä kävelylläkin keskittyy siihen maailmaan ja hetkeen. Joo, nimenomaan. Et silloin kun katsoo sitä, miten valo heijastuu maisemasta, niin en mieti niitä työasioita, niin silloin ne työasiat saattaakin loksahtaa. Se on kätevää ja helppoa. Joo. Ja mukavaa ja hyödyllistä. No kerro vielä, mihin asioihin haluat elämässäsi erityisesti panostaa? No semmoiseen tiettyyn sisäiseen tasapainoon, mikä on mulle vaikeaa, koska mä oon hyvin tunteella reagoiva ihminen, että sitä iloa riittää, mutta kyllä sitten välillä sitä suruakin. Ja sitähän elämä on. Semmoiseen olo, että ettei tulisi semmoinen olo, että asioita on hirveästi jäänyt tekemättä. En tarkoita, että pitäisi kauheasti kokea koko ajan jotakin, vaan että on ollut intensiivisesti läsnä siinä perusarjessa. Ja on tehnyt itselle tärkeitä asioita. Niin. No jos pitäisi antaa tai voisit antaa yhden hyvinvointivinkin lukijoille, niin mikä se voisi olla? Silloin, kun se ilo tulee, niin antakaa sen tulla. Älkää pelätkö sitä iloa ja riemua, vaan nauttikaa hyvistä hetkistä. Kyllä nyt huonojakin tulee, mutta älkää miettikö sitä. Iloitkaa. Ja vielä lyhyesti, mistä saat voimaa? No just yksi asia pitää sanoa, on luonnosta. Luonnon tarkkailemisesta ja vuoden aikojen vaihtelusta. Kiitos paljon. Kiitos.